Mitkä fiilikset ekasta treenistä ja ruuasta? Tää oli tosi hyvä, että tänne oli järjestetty tää ruokailu makaronilaatikkoon. Ja minusta tää on tosiaan kiva, että me voidaan kaikki yhdessä syödä täällä. Niin se lisää yhteisöllisyyttä. Kyllä. Eikä tarvi lähteä niinku uudella paikkakunnalla etsimään, missähän sitä olisi ruokapaikkoja. Ja siinä on kuitenkin aika lyhyt aika meillä tää lounastauko. Oikein hyvä! Hyvät. Onko ollut kivaa? Mukavaa touhua ja kivaa. Vähän uudenlaista oppimista kumminkin. No niin. Mitäs odotuksia vielä vikalle treenille? Samanlaista mukavaa niin asetelmaa. Vähän syvennetään vanhaa oppimista. No niin. Hyvä, kiitoksia. No niin. Mitkä fiilikset? Erittäin hyvä fiilis tällä hetkellä. Hyviä reenejä on ollut. Okei. Okay. Mikä on ollut parasta? Parasta oli äskösen treenin. Tehtiin kimun kumite vitosta, niin siinä oli oikein hyvä vauhti tai tahti, millä tehtiin, ja sisältö oli myös oikein jees. Jees. Mitä odotuksia on pikalle treenille? Toivottavasti tulee hiki. Moi. Moi. Mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Vähän väsyttää. Sonni. Joutuu aika paljon keskittymään tuossa edellisessä treeneissä. Mikä on ollut parasta? No edelliset treenit oli tosi hyvä. Siis siellä pilkottiin yksi kumitekata. Ei kumitekataka vaan yksi pari kataa, niin hyvin pieni osa siihen. Joo, mitä odotuksia vielä pikalle treenille? Joo, no enpä tiedä. En mitään hirveitä odotuksia. Ehkä toivoo, että viimeiset treenit on semmoista, mistä jää kaikille tosi hyvä fiilis. Että täällä on aika paljon ensikertalaisia ja ihan tämmösiä vanhempaakin väkeä, että se on aika iso haaste sille, joka vetää viimeiset treenit, että mitä saa tehtyä, mutta mukavaa niin paljon porukkaa. Yes. Ei mulla mitään isompia toiveita silleen ole. Hyvä, hyvä, kiitos. Mikko, ilkota!